Kosto halu, se on yksi meidän vanhimpia tunteitamme, se on yksi väkevimpiä tunteitamme. Se, se on siis halu palauttaa sosiaalinen tasapaino. Se kokemus siitä, että minua on kohdeltu väärin ja se pitäisi hyvittää, siis kostaa, niin sehän aiheuttaa ihmisessä aika voimakkaan stressitilan. Varsinkin jos ihminen kokee, että häntä ei ymmärretä, niin siitä syntyvä loukkaantumisen kokemus voi olla niin syvä, että ihminen... Hänessä alkaa kyteä varsin vaaralliset voimat. Tekeekö koskaan mieli kostaa? Ymmärrän, niin onkin tekee. Niin kauan kun olen tällaista ylivastuullista ideaaliminäni markkinointityötä harjoittanut, niin mulla on ollut kaksi fantasiaa. Pakofantasia. Eräänä päivänä katoan kuvasta. Ja kostofantasia. Saatana te saatte rangaistuksen. <laughs> Joo, sellaista se on. Pieni sieluisen ihmisen elämä kun ei ole tätä megalopsykiaa, suurisieluisuutta, niin sitten on pieni sielunen. Silloin on niin pieni liekki, että se tuottaa enemmän nokea kuin lämpöä ja valoa. Tota, haluan puhua teille kostamisesta ja katkeruudesta. Ja... Sitten ehkä vähän anteeksi annosta, siitähän tuli tammikuussa puuttua. Tota, lopulta, kun enää tosi uskovaiset ovat jäljellä, niin Mä annan teille pari semmoista työkalua, jolla kun niitä tässä kesäloman mittaan. Vähän niin kuin takaraivossaan tai alitajunnassaan työstää ja sitten syksyllä pääsee iskuun, niin voi perätä ihan hyvin. Mutta aloitetaan sillä ylevöittävällä puheella kostosta. Joo. Kosto, halu. se on yksi meidän vanhimpia tunteitamme. Se on yksi väkevimpiä tunteitamme. Se, se on siis halu palauttaa sosiaalinen tasapaino. Eli luoda sellainen tilanne, että kun joku loukkaa meitä, niin maksetaan takaisin, niin kuin englanniksi sanotaan, get even, että päästäisiin takaisin tasaselle, eli asiat palautetaan tasapaino. Ja niin kuin hyvin tiedämme, niin varsinkin jos ihminen kokee, että häntä ei ymmärretä, niin siitä syntyvä loukkaantumisen kokemus voi olla niin syvä, että ihminen siis kerta kaikkiaan, niin hänessä alkaa kyteä varsin vaaralliset voimat. Se kokemus siitä, että minua on kohdeltu väärin ja se pitäisi hyvittää, siis kostaa, niin sehän aiheuttaa ihmisessä aika voimakkaan stressitilan. Ihan luin tiedelehdestä, miten se aiheuttaa verenpaineen nousua ja sykkien kiihtymistä ja sympaattisen hermoston yliaktivoitumista, heräät keskellä yötä oikeudenkäyntiin, missä vatvot näitä juttuja uudestaan ja uudestaan. Ja ne yölliset replat, ne on kuule, niissä on kaiku ja ne on jykeviä. Elimistö siirtyy pahimmillaan semmoiseen krooniseen hälytystilaan. Se on raskasta. Ja mä luin sellaista Kevin Carlsmithin tutkimusta. Kaveri on siis noin kymmenen vuotta sitten New Yorkissa Colgate yliopistossa tutkinut, että Lukiolais, lukiolaiset olivat niin näitä koehenkilöitä ja sitten se oli tämmöinen rahapelitutkimus ja niin kuin monissa näissä tutkimuksissa, niin siinähän varsinaisesti tutkittiin jotain muuta kuin mitä lukiolaisille kerrottiin, että on tutkimuksen aihe, eli siinä nimenomaan tutkittiin sitä, että kun ihmiselle syntyy semmoinen pyhä raivo, kun heitä on loukattu, heidän vilpitöntä mieltään on häpäisty. Ja heille syntyy tarve tasata tilit kosta. Se oli tehty siis siltä tavalla, että sinne sekaan oli muilutettu, salakuljetettu tämmöisiä vapaa vapaamatkustajia. Idis oli se, että siis se oli rahapeli niin kuin usein näissä on. Ja, ja, ja kaikkien piti panostaa yhtäläisesti, jotta kaikki saisi mahdollisimman suuren hyvän. hyvän. Se on vähän niin kuin tiedätkö se siis oikein taitavaa neuvottelukompromissiin pääsevä neuvottelija, niin sehän luo semmoisen illuusi, että kaikki saa yli oman osansa. Mitä semmoista ei koskaan tapahdu, mutta kompromissit on usein kotiinpäin. Ja nämä vapaamatkustajat oli ohjeistettu nimenomaan puhumaan siitä, että kaikki sijoittaisivat tässä koepelissä, rahapelissä yhtä paljon. Mutta sitten kun tuli vapaamatkustajan vuoro, niin, niin kuin idealisti, <tii> oikeassa kielemässä voi käydä, niin idealisti ei maksakaan sitä, mitä vaati muita pulittamaan. sen seurauksena siis nämä vapaamat kustajat tienasivat 5,5 dollaria ja sitten sovitulla tavalla panostaneet vain 2,5 dollaria. No totta kai tämä loukkaa rehtien lukiolaisten oikeudenmukaisuustajua ja herättää kostohalut. Mitä sitten tutkittiin? Havaittiin, että kostajat, he ovat jälkeen päin, he voivat huonommin. Kun ne, joilla ei ollut tilaisuutta kostaa. Eli luotiin tilanne, jossa osalla porukasta oli mahdollisuus maksattaa tämä vääryys, ehkä jopa korkoinen, takaisin, ja osalla ei ollut tätä tilaisuutta. Tutkimus jatkuu. Ja nyt, kun osalle pelaajista tarjottiin mahdollisuus käyttää voittovarojaan, Siis nimenomaan ei siihen, että sä saat se voittovaran, vaan siihen, että sä käytät sen kostamisen. Jokainen, jolle tarjous kosta tehtiin, tarttuu tilaisuuteen. Se on aika syvällä meissä. Joo. Ja se on muuten jännä, se, se on eri skaaloissa. Tässä on kysymys nuorista ihmisistä, mutta sehän on myöskin valtakuntien ja kansakuntien tasolla. Että, ja ne voi olla siis satojen vuosien kaaria, missä haudataan sitä kostoa. Jokainen tietenkin sanoi, koska meidän aivojuovio meillä on semmoinen osa-aivoissa, niin uskotteli itselleen ja ihan ääneen muille, että kosto olisi suloinen ja olo olisi jälkikäteen paljon parempi. No niin. Kostajat arvioivat, että olo olisi ollut vielä kurjempi. Ensin he havaitsevat, että ei se, ei se kosto niin kuin, mitään sovitusta tuonut siihen tilanteeseen, tunteeseen. Mutta sitten he arvioivat, että se olo olisi ollut vielä kurjempi, elleivät he olisi tarttuneet koston mahdollisuuteen. Ja sitten vastaavasti nämä, ole ei ollut tarjottu sitä koston niin he puolestaan uskovat, heillä, että heillä olisi ollut entistäkin parempi mieli. Heillä oli siis parempi mieli kuin ne, jotka kostivat, mutta heillä olisi vieläkin parempi mieli, jos heillä olisi tarjottu vain tilaisuutta kostaa. Sä oot kuullut tämän jutun, että kun sä haluat kostaa, niin kaiva kaksi hautaa. Sä sitä myös itsellesi. Kosto liittyy tämmönen vapautumisen eli katharsiksi odotus. Meissä on painetta ja me uskomme, että kosto purkaa sitä sisään patoutunutta kiukkua ja jännitettä. Hmm. Tota, kerron kenties hieman matalamielisesti kaksi tarinaa. Toinen on niin kuin viikonvaihteelta ja toinen on Vanhempi se on kuuden vuoden takaa. Mua on aina kiinnostanut se, miten erilaiset maamankuvat ja kulttuurit vaikuttavat ihmisten kohtaloihin. Ja erityisesti sellaisessa tilanteessa, että ihminen ei onnistu, ei anteeksi annossaan eikä niin kuin hyvityksessään, jolla hän sovittaa vääriä tekojaan. Ja sitten kun ne katkeruus ja haaveet kostosta, ne on tämmöistä halpaa dopamiinia ja siitä koukusta ei pääse irti, niin. Mitä siitä seuraa? Käytän tässä vähän itseäni esimerkkinä. Ei tule kellekään muulle pahmieli. No, ehkä voi tulla. Hei, äh, mä olen tietenkin kaikenlaista syrjintää vastaan, ja erityisesti ihmisryhmiin kohdistuvien yleistysten käyttämistä ja ulottamista yksilöihin kohdistuvaan vihanpitoa vastaan. Siis musta se on ihan kauheita, että voi olla joku väestöryhmä, jossa joku asosiaalinen käyttäytyminen on yliedustettu muihin väestöryhmiin nähden, mutta ei se ole peruste syrjiä eikä vihata eikä ennakoivasti rangaista yhtäkään yksilöä, joka kuuluu tämmöiseen väestöryhmään, vaikka siinä väestöryhmässä on tilastollinen todennäköisyys, joka sanoo, että tässä tämmöinen ja tämmöinen käytös on yliedustettuna. Ja en nyt tässä lähde mainitsemaan niitä käytöksiä, kyllä te tiedätte. Ihmiset yleensä tietää. Toinen porukka ei pysty olemaan, niin kuin, ei, ei pysty siis puhumaan asiasta, kieltää se ja toinen porukka ei pysty lopettamaan sitä puhumista. Ne, ne on nämä yleistykset ja ni, ni, niihin liittyvät tota, tämmöiset neuroottiset, patologiset käyttäytymismallit, tämmöiset kompulsiiviset pakkomielteet. Ne on aikamoisia. No niin, hei. Mä olin kuusi vuotta sitten mukana ää, aika näkyvässä roolissa romanien ää, työsyrjintää näkyväksi tekevässä ja, ja vastustavassa kampanjassa. Sen nimi oli Työnimi. Itis oli se, että minun cv ja työkokemuksella haettiin jotain duunia, mutta mun nimi oli Dimitri Haagert. Mulla oli siis romanin nimi. Mä itsekin tuossa kattelin, että mähän olen tehnyt kaikenlaista. Mä on, mulla on laaja kokemus monista semmoista asioista, joilla on arvoa työmarkkinoilla. Ja sitten tietenkin en ehkä odottanut saavani työpaikkaa, mutta ajattelin, että aika monin kiinnostaviin haastatteluihin pääsen. 300 hakemusta, ei yhtään haastattelukutsua Dimitri Haagertille. Sitten mä ajattelin sitä, katselin sitä CVtä, ehkä semmoisen oma hyväsen sen paheksunnan vallassa. Ja mä katsoin, että ei saatana, että mitäs, mitäs kamalaa touhua tämä tämmöinen on. Ja sitten kun mulle kerrottiin sieltä Diakista, Mertsi Erlin kertoi, että no eivät he odottaneet, että saisit yhtään haastattelukutsua. No se oli, se oli jackpot, se itse kampanja. No se on ensinnäkin siis, no joidenkin väitteiden mukaan yksi palketuin, siis no tämä on vähän vauhdikasta, mutta itse halusivat siellä diakissa sanoa, että se on niin kaikkien aikojen palkituin tämmöinen sosiaalinen kampanja. Sitä en osaa sanoa, mutta kyllä mä sen tiedän, että 200 miljoonaa kertaa se työnimikampanja tavoitti suomalaiset ja yli 100 tämmöistä tiedotusväline-referaattia. Ja, ja tota, kampanjasta keskusteltiin reilusti yli vuosi sen päättymisen jälkeen. Se voitti kannissa tämän niin leijonapalkinnon. Ja sai vuoden huipuissa ja, ja, ja Grand Oneissa ja EFI Finlandissa palkintoja ja mainintoja. Ja se oli vuoden viestintätekoja ja vuoden rekrytointitekoja. Menihän se hyvin. Ja Mertsi Erling, joka oli yksi niistä tekijöistä, niin sanoi todella totta, että tämä romanien kokema työsiirryntä ensimmäistä kertaa koskaan yhteiskunnalliseen keskusteluun tällä laajuudella. No, se on varmastikin totta. Minä ja kolme muuta kuuluisaa henkilöä, kun haimme töitä oikealla CV-llä, siitä oli poistettu tunnistettavat osat. Ei siellä lukenut hyvät bathroomat tai trainers house. Mutta kuitenkin siis kaikki mitä on tullut tehtyä, niin sillä kokemuksella haettiin mahdollisuutta päästä edestyöhaastatteluun. Ja sitten Mertsi sanoi, että saimme todellista muutosta aikaan työelämän rekrytointi käytännössä. Uskon. Hienoa. Mahtavaa. No, e, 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 sitten alkoi tulla shittiä. Mä, mä sain niin kun lopulta, niin kun tarina etenee, niin ø, sain kahdessa vaiheessa ø, siis samaa shittiä, mutta niin eri tavalla paketoituna ja hajustettuna. Ensinnäkin oli koko joukko ihmisiä, jotka siis Vahdottivat itsensä aivan vimmaseen tilan siitä, että nyt se sarasvuo puolustaa myös kaikkia mahdollisia romanien tekemiä asiattomuuksia. Joo. E e no, siellä tuli jopa tämmöisiä niin terveyteen kohdistuvia tämmösiä uhkauksia. Ja, no, se oli älytöntä. Siis hyvä Jumala, millaista katkeruutta! kytee siellä kansan syvissä riveissä. tulee kohta käänne. Osa niistä katkeruuden aiheista on nykyperspektiivissä. Ystävällisesti sanottuna, niin nykyisin jo hieman naurettavia. Mä ymmärrän, että se on silloin ollut paha juttu, mutta yksi tyyppi perusteli sitä, minkä takia he käyttivät romaneista eri nimitystä, jota mä nyt en tässä käytä mutta se varmaan keksit, mistä on kysymys. Nehän kertoo, että 60-luvulla hänen isältään varastettiin, siis romani varasti 60-luvulla kolme kiloa voita. Isoisältä, anteeksi. Ja siitä sukeutui siis ylisukupolvinen viha tätä väestöosaa kohtaan. Tajuan. Se on varmasti se kolme kiloa voita ollut sillä hetkellä. Se on, kyllä se on ollut, ollut siis niin kuin menetys ja sitten se on tietenkin luonut turvattomuutta ja alustaa ikäville puheille ja vihanpidolle. Ja vaikka siellä niin monta ihmistä sitten halusikin mulle kertoa, että mä en ymmärrä. Aina on tämä, mä en ymmärrä. Että Jari ei ymmärrä. Että sä et tajua, mitä ne tekee. Että niillä on näitä juoksubensoja ja juoksu sitä juoksu tätä ja ne tekee tämmöistä. Ja sitten on tota, sit mulle lähetettiin tilastoja, miten yliedustettuna ovat vankiloissa. Ja siis, että mä, en, mä en tiedä näistä mitään, että mä en ymmärrä. Koitan nyt olla. Mä täytin viime viikolla 59. Mä oon ollut mukana erilaisissa siis niin kuin hyvin laajojen piirien vuorovaikutustilanteessa. Ää, 40 vuotta. Mä oon saanut siis palkkaa siitä, että mä tulkitsen monimuotoisia ristiriitaisia tilanteita suurelle yleisölle vuodesta 1983. Kyllä, nyt jotain ymmärrän. Ja sitten kyllä, mä niin t... ketään tässä suolata, mutta olen ollut tilanteessa, jossa kauppias suojautuu. Ja... Tässä on muuten semmoinen ikävä juttu, että jos voisi puhua, vaikka käyttäis aivan asiallisia sanoja, puhua niistä tapahtumista ja kokemuksista, niin jonkun käsittämättömän syyn takia niin se on niin kuin epähienoa. Että et, et jos ihminen on etuoikeutettu, niin kuin minä nykyisin olen, en silloin aluksi ollut, mutta mä en saisi niinku kuvata esimerkiksi rikoksia, kun jos se vaikka jotain yleistystä ruokkii. No niin. Mutta tajuan, tämän mittaluokan ennakkoluulot eivät synny tyhjössä. Ne, siellä on joku Pohja. Siis ei ne tuhannet ihmiset keksineet päästään, että jotain pahaa on tapahtunut. Se on sitten eri asia, että onko se millään tavalla moraalisesti siedettävissä, tai no ei, se ole, ei se ole myöskään laillista, onko se millään tavalla niin kuin reilua, että jos ihminen kantaa tämmöistä romanin nimeä, että juuri hän maksaa koko sen yhteisön menneistä rikoksista, mitä sieltä onkin sattunut ja oletetaan vaikka, että se on, se on 10 prosenttia mikä se luku onkaan, Tulekään käänne. Yleisradio ö, uudisti aamutelevisionsa ja minut pyydettiin Neitsyt-ohjelmaan edelleen puhumaan tästä romanian työsyrjinnästä ja sit sen vastu sitä vastustavasta kampanjasta Työnimi. Ja sitten Yleisradio oli itse teettänyt uuden tutkimuksen, ihan toisen tutkimuksen, ja siinä oli paljastunut sama asia, että niin kuin, tietyllä nimitaustalla sä et pääse haastatteluun. Ja sitten multa kysyttiin myös työnantajan edustajana, että mitä mieltä mä olen siitä, että ei oteta edes haastatteluun nimen perusteella. Ja totesi, että se on tyhmyyttä ja pelkurutta. Ja itse tänä päivänä olen siis päätynyt siihen, ja tämä ei ollut minulle helppo prosessi. Mä oon päätynyt siihen, että, että, varmaan voisi olla jossakin ammateissa ihan hyvä, että niin kuin rekrytoinnin ja töihin haun ensimmäiset vaiheet tehdään ilman nimiä ja ikätietoja. Koska se on siis sekä ikäsyrjintä että tämmöinen etninen taustasyrjintä, niin se on, se on iso ongelma. No, okei, okay, keskustelu on hyvä henkistä. Suora lähetys, aamulähetys. Ensimmäinen laatua Yleisradio uudesta studiosta. Noin viisi vuotta sitten. Ja sitten, kun mä oon tätä pohtinut, ja mulla on ollut kaiken maailman kampanjoita. Mä oon maksanut siis aika paljon ihan oikeaa, niin kuin kovaa eurorahaa ja käyttänyt ihmisten työpanosta siihen, että mä oon miettinyt näitä juttuja. Niin. Multa sitten kysyttiin, et voiko sillä asialla tehdä jotain, niin kuin valistaa työnantajia? No se ei tätä hommaa muuta, että työnantajia valistetaan, koska hyvät työnantajat tämän tajuu ja yrittävät siis tasata tietä tulevaisuutta varten ja sitten osa ei tähän pysty. Ja... Niin, mutta sitten se sit keskustelu siitä, että voiko asianomaiset ihmiset itse tehdä jotain. No mä sanoin, että no okei, siellä on kaksi asiaa. Mä sanon, että siellä on mainevelkaa, joka on syytä tunnustaa, jota mainevelkaa kannattaa käsitellä. Eli ne ennakkoluulot, ne ihmisten pelot, niin ne pelot on todellisia, vaikka niiden mittaluokka olisi kohtuuton. Siellä on jotain, joka on liittynyt ihmisten käsityksiin, tai siellä on anekdootteja, tapahtumia, juoruja, keksittyjä juttuja, vitsejä, kaikkea. Mutta se mainevelka on totta. No, mä tiedän itse, kun mulla on ollut mainevelkaa ja mä oon sitä hoitanut ja nyt taas on. Ja sitten välillä se mainevelka, oma mainevelka oli vähäsempää, niin mä tiedän, että se on todellinen ilmiö, että se joudut käsittelemään itseäsi kohdistuvia ennakkoluuloja. Se joudut hyväksymään, että on jotain, mitä se joudut työstämään. No niin. Ja sitten tuli toinen pelottava sana. Ne kysyi, mitä vielä. Mä sanoin, että ensimmäinen, että olisi hyvä, jos se mainevelka tunnustettaisiin ja sitten koitettaisiin siitä käsin lähteä muuttamaan ihmisten käsityksiä ja, ja vastaanottoa ja, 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 tekemään siitä keskustelusta raikkaampaa ja avoimempaa. Vähemmän latautunutta, vähemmän leimoja sisältävä. Sitten tulee toinen vielä pelottavampi sana. Kysyttiin, että no toimittaja kysyi, että no näiden kahden tutkimuksen ja tämän työnimikampanjan perusteella, niin onko jotain muuta? Mä sanoin, että joo, tarvitaan sosiaalista kontrollia. Jesus Christ. Mainevelka oli tunnustaa, että joillakin väestöryhmillä on takamatkaa maineen suhteen. Ja sitten tarvitaan sosiaalista kontrollia. Mä kävelin sieltä studiosta ulos, niin sinä päivänä mut julistettiinkin rasistiksi. No niin. Siellä oli tämmöinen tota, elämässään aiemminkin haavoittuvaisessa asemassa olevia ihmisiä synkessä nuoruudessa on vainonnut tämmöinen. Ja sitten siis oman vihanpitonsa siihen vasentuneeseen versio vaihtanut tämä julkimukku. Myllytti semmoisella tavalla. Siellä, siellä oli jopa minua tuntevia ihmisiä, jotka ryhtyi julkisesti tuomitsemaan sen, kun Jari on nyt tämän, tällä päivämäärällä. Siis se onkin rasisti. Tota, Puhutaan vähän tästä sosiaalisesta kontrollista, kun mä olen oikeasti sitä mieltä, että sen yhteisön pitäisi ottaa nämä häiriökäyttäytyvät ihmiset niin kuin erityisen huolenpidon kohteeksi. Aika pitkä on niin, että on parempi, että perhe vaikuttaa lapsen käyttäytymiseen kuin poliisi. On parempi, että perhe ja suku ja kaverit vaikuttaa asosiaalisesti käyttäytyvän tyypin tekemisiin kuin esimerkiksi sosiaalityöntekijä. Että ei tule tämmöisiä akuutta ja tosi ikäviä huostaanottotapauksia. Katsokaa, kun mua on kiinnostanut siis tämä sosiaalinen itsetuho ja sen yhteys sosiaaliseen kontrolliin. 1897 Emily Durkheim, eräänlainen sosiologian isä, sattumalta muuten sama vuosi kuin jolloin Max Weber, niin ikään sosiologi, oli se muutakin se Weber, se oli historioitsija, oikeustieteilijä ja taloustieteilijä, mutta sekä Max Weber että Durkheim pohti sitä, että kun ei ole sosiaalista kontrollia, niin se johtaa itsetuhoisuuteen. Tämä Durkheim kirjoitti siis itse murhasta ja sitten laajennetusti muusta itsetuhoisesta käytöksestä ja sen yhteydestä sosiaaliseen kontrolliin, eli siihen, että perhe, naapurusto, eikö niin? kyllä kasvattaa lapset, kaverit, kavereiden vanhemmat, Kavereiden isosisarukset, isoveljet, iso iso siskot. ylipäänsä se yhteisö kontrolloi jäseniä. Uh, Durkheim tunnistaa, uh, siis siinä kirjassa oli Suicide, en tiedä miten sanotaan, mutta siis itse murhasta oli kysymys, niin Näistä neljästä erilaisesta itsemurhan tyypeistä erityisesti kahdessa sosiaalinen kontrolli on keskeisessä roolissa, egoistisessa ja anomisessa itsemurhassa. Egoistinen itsemurha liittyy siis vähäiseen sosiaaliseen integraatioon. Ei ole semmoista turvaa antavaa kehystä. Ei käydä kirkossa, ei, ei ole Vanhempien kunnioitusta. Ei ole siis opettajia ja auktoriteettia. Ei ole semmoista tervehdyttävää, turvaa antavaa, stressiä vähentävää hierarkia Kato kun käytöstapojen yksi tarkoitus on vähentää eriarvoisuudesta johtuvaa jännitettä. Ja, ja sit siellä missä on semmoinen, ei, ei kaikki hierarkia huono asia. Siis auktoriteettia tarvitaan, jotta ihminen pysyisi nahoissaan. Durkheimin mukaan tämä egoistinen itsemurha tapahtuu silloin, kun yksilö kokee itsensä eristyneeksi ja vierantuneeksi siitä yhteiskunnasta. Hän ei kuulu mihinkään. Hän on outsider. Hän, hän kokee, että <lains> ei käydä messussa tai, tai tuota, moskeijassa. Silloin, kun sä et kuulu mihinkään, mihinkään merkitykselliseen ryhmään ja se sosiaalinen kontrolli on heikko, niin se johtaa itsetuhoisiin ajatuksiin. En mä näitä päästäni keksi, nämä mainevelka ja sosiaalinen kontrolli. Sitten kun on paljon semmoisia, siis on sellaisia yhteisöjä, jotka kykenevät tähän sosiaaliseen kontrolliin, vaikka heistä voidaan sanoa ikäviäkin asioita, niin siellä lapset voi paremmin, siellä nuoret voi paremmin, siellä on vähemmän semmoista ihan siis älytöntä käytöstä, siellä on vähemmän päihdeongelmia, vähemmän ö, niin kuin vankilatuomioita ja tämmöisiä. No sitten se anominen itsemurha, se, siis se on niin ikään, se liittyy vähäiseen sosiaaliseen sääntelyyn. Ja se taas se anomia, se kuvaa tilannetta, jossa yhteiskunnan normit ja arvot ovat heikentyneet ja puuttuvat. Niin kuin meillä nykyisin on, kun vaatimustaso laskee ja laskee ja laskee. Ihmisessä sanotaan, että saat antaa periksi ja saat olla ihan mitä haluat. Ja... Joo. No tota, Jitsi Durkheim totesi vain, että sosiaalisen kontrollin ja yhteisöllisyyden rooli on, se on keskeinen itsemurheen ja itse tuhoisen käytöksen yhteydessä. A. Vilpitö ihminen on sillä tavalla hauras, että hänen on vaikea käsitellä sitä, että hänen siis perustellut mielipiteet ja se, että hän on johdonmukaisesti toiminut jonkun arvomaailman kehyksen eli kontekstin sisällä ja sitten yhtäkkiä sanotaan, että sä oot jotain ihan päinvastaa sitä leimaaminen. No, siinä taisi käydä mulla niin, että mä vähän möksähdin. Ja, ja tota, siitä sitten voi syntyä tämmöisiä kostofantasioita ja semmoinen fossiloituva, kivettynyt vihanpito. Tiedätkö siis viha, jota sä palvot, se kiteytyy katkeruudeksi. Joo. Mä nimittäin rankaisin sitä Jari Polon valoisaa ja hyvää tekevää puolta. Mä olin sitä mieltä, että okei, nyt näitä, kun meissä ihmisissä on monta, niin mä ajattelin, että no, ton siitä saa kun yrittää viipittömästi olla hyvin puolella. Sinä on ollut työtä siinä anteeksiannossa. Ja se on edelleen vaikeaa. Eli ja se on jännä juttu, itse anteeksi on tutkittu melko lyhyen aikaa, siis, vast, siis tieteellisesti väitetysti yksi mun aineista sanoi näin, että vasta 1980-luvulla alettiin kunnolla tutkia, siis no, tietenkin anteeksi annosta on aina ollut kysymys, aina esimerkki. On ihana pari meni naimisiin ja multa pyydettiin tervehdystä ja e luen sen teillekin, koska viehätyin itsekin tästä kuulin jälkikäteen, että oli ollut ravitsevaa. Nimittäin onnellinen avioliitto on kahden anteeksi antajan liitto. Totisesti näin. Missä on yksi viisas, siellä on kaksi onnellista. Ja avioliiton onnellisuus on luettavissa vain lasten silmissä. Se on Robert Kennedyn sanonta. Avioliiton onnellisuus on luettavissa vain lasten silmissä. Kyllä mä olen sitä mieltä, että silloin kun lapset oikein pahasti oireilee, niin kyllä ky, ky, ky se siihen palautuu, siihen parisuhteeseen, että lapsen varsinainen koti on vanhempien parisuuden. Et jos se ei se ole niin kuin kunnossa, niin sit voi hyvin olla niin, että tulee näitä. Tota, se, että onnistus. Antamaan anteeksi ja jatkamaan matkaa, niin siinä on semmoinen asteikko, että alhaisimmilla tasolla, siis kun tutkitaan vaikka lapsia ja nuoria, niin se alhaisin taso on, että lyö takaisin. Eppu, normaali Juha Torvinen opetti mulle aikoinaan hienosti, että se joka lyö takaisin, se aloittaa tappelun. Mutta kosto, se koetetaan. Sua on loukattu, niin se nopeasti tasaatteli. Se on niin kuin alhaisin taso, se on kosto. Sitten on kompensaatio, eli hyvitys, eli se toinen joutuu tekemään jotain sun eteen tai sua niin kuin hyvitetään siitä. Tulee joku korvaus, se on kompensaatio. Sitten on kolmas, se on se kulttuurinen kutiumi, eli että yleinen sääntö on se, että pyydetään anteeksi ja annetaan anteeksi. Mutta tietenkin se armon antaminen ehdoitta, se korkein hyve, anteeksi anto on korkein hyvä, hyvä koska sen avulla saa jatkaa matkaa, pääsee eteenpäin. Hmm. Mä oon itse huomannut, että kun mä en koe edistyväni mulle tärkeissä asioissa, ja kun mä en koe, että mä, mä niinku saan pelinni kuntoon, ja pysty jatkamaan matkaa ja nostamaan tasoa, niin mä jään näiden menneisyyden rajaloukkausten ikään kuin panttivangiksi. En tiedä sinusta, mutta itse olen huomannut, että se on kerta kaikki hankala se hankalaa se. se anteeksi antaminen tämä, että onnistuisi päästämään irti ja onnistuisi Luopumaan siitä että tarpeesta katarttisesti purkaa paineitaan. Niin siihen siis paras tapa on jatkaa matkaa. Hän sanoi, että on kaksi koston muotoa, jotka eivät ole karmisesti korkeakorkoisia velkalappuja. Toinen on menestys, että pärjäät sulle tärkeissä asioissa, jolloin se vanha juttu unohtuu ja sitten se kor korkein on. on se, että tekee vaan semmoisen kategorisen päätöksen, että antaa anteeksi. Jesse itse käski antaa 490 kertaa anteeksi. se on tämmöinen terapiaharjoitus. 490 kertaa, kun se rituaali on ihan tosissaan, annat anteeksi. Niin mä voin sanoa, että kolme ja sadan kerran jälkeen alkaa helpottaa. Sitten kun on päästy siis 475 ja sä tiedät, että enää tarvitsee antaa 15 kertaa anteeksi. niin sä tiedät, että sä oot melkein maalissa. Se on niin kuin maraton. 490 kertaa antaa anteeksi. Hei, tota, noin 40 vuotta sitten mut vihittiin lestadiolaisen liikkeen väärinkäytöksi. No itse siitä on 43 vuotta aikaa, 44 vuotta aikaa. Eli mulle kerrottiin, mitä pahaa on tapahtunut lestadiolaisessa liikkeessä. Ja mulla on tämmöinen pieni taipumus, että mä vähän ehkä koukutun helposti paheksuntaa ja Pöyristymiseen ja siis tämmöiset negatiiviset asiat, ne maistuu liian hyvät. Se on yleisinhimillinen vaje, luonnevika, että jonkun toisen tahon tai jonkun porukan niin kuin moraalinen virhe on. Se on pornoa. Se on niin kuin siis osa ihmisistä ne hekumoisilla. Ja totta kai siis seurasin tilannetta ja sitten aloin tehdä toimittajan työtä ja, ja, tutustuin ihmisiin ja sitten mulla oli näitä tämmöisiä tuomioita, mutta sitten kun tutustui lisää ihmisiin, niin siitä se tuli mun kohdalla semmoinen niin mutta vaassa se viha tuntui painava joskus enemmän kuin se rakkaus ja siellä liikkeessä oli jopa ihmisiä, jotka epäilivät, että minua on joku lestaudilainen ihminen loukannut. Siis syvästi joskus ei, mitä näin kamalaa ei ole tapahtunut, mua ei ole loukattu, mutta jotenkin ala arvoisesti, niin silloinkin kun näin jotain arvostettavaa, niin aina muistelin, että mitä, mit mitä pahaa siinä liikkeessä esiintyy. no hyvä näin. Vuodet on vierinyt, Sitten on ollut muutama sellainen tilanne, jossa on syntynyt jonkun lestarilaisen kanssa tämmöinen konflikti, Muutamankin kerran mun kaltainen luonne on ehkä vähän tämmöinen, niin kuin ruotsiksi sanotaan Stridsford vihalla käyvät tykkää tapella. Ja, ja sitten mä oon jutellut niiden kypsempien ihmisten kanssa, sitten mä oon huomannut, että loppujen lopuksi asia ei sitten kumminkaan ole edennyt huonompaan suuntaan vai pikemminkin siellä on vähän niin kuin edistymistä. Sitten on käynyt niin, että mä oon ystävystynyt ja sitten mä punnitsen havaintoja ja ennakkoluuloja ja ne kaikki meistä joutuu tekemään tämmöistä työtä. Niin tässä nyt on sitten käynyt niin, että viimeisten ehkä kolmen vuoden aikana erityisesti, niin mä, mä oon niin kuin, no on se kyllä tapahtunut aikaisemmin, mutta siis sanotaan viimeisen kymmenen vuoden aikana, niin mä oon siis tykästynyt tähän perhekeskeisyyteen ja uurastuskeskeisyyteen ja tämmöiseen ajatukseen rehdistä pelistä. Ja siis, niin kuin minun silmissä ovat kalvinisteja, itse kieltävät sen, mutta siellä on tämmöisiä kalvinistisen kilvoittelun muotoja eikä mitään. Tämä ei ole tuomio, vaan mun arvio siitä moraalifilosofiasta ja siitä eskatologisesta pelastusopillisesta kannasta. Mutta niin on käynyt. Nyt kun mä oon vieraillut kodeissa, mä oon aina ihailuista sitä perhedynamiikkaa, musta sitä on ollut kiva katsoa. Ja mulla on semmoisia työkavereita ja asiakkaita ja ystäviä. Ja mä oon huomannut, että ne muinaiset tuntemukset ne painaa aika paljon vähemmän siinä vaahassa. Olen tietoinen kaikesta. Ei tarvi opettaa. Mutta opetatte silti. Katso, kirjoitin sinne X:ään, että vuosien myötä, niin Ollaan löytänyt itsestä enemmän rakkautta ja hyväksyntää ja kunnioitusta ja ihailua, kun sitä haluaa tuomita ja väheksyä ja tehdä yleistyksiä sen perusteella, millainen mainevelka jollakin porukalla on. Ei saisi puolustaa. Varsinkaan ahkeria ja asiansa hoitavia ihmisiä. Koska pitäisi siinä yhdessä viitissä mainita kaikki paha, niin kuin varauslauseet. Kyllä mä sinne laitoin niitä Mä vaan totesin, että anteeksi nyt vaan, mutta tykkään siitä perhekeskeisyydestä ja ahkeruudesta. Ja... Siinä on piirteitä. Tällä kertaa en tuomitse. Ja näillä kilometreillä en mene niihin teemoihin. Siis juu, olen tietoinen siitä tästä ja tosta. Siellä oli siis... <suhu> Kyllä teissä riittää niitä, jotka ihan oikeasti kuvittelette, Siis jos sä nyt vielä kuuntelet, niin sä oot ehkä kuunnellut aikaisemmin ja sitten sä tiedät, että mä valmistaudun mä otan selvää ja mä oon työkseni, siis työkseni kerännyt tietoa ja jalostanut sitä ja testannut sitä ollut väärässä ja nostanut tassua pystyyn ja huomannut, että se oma yliminä juttu ei aina kanna ja välillä joutuu nörtymään ja siis jos mitään minusta näet, niin näet, että mä oon tämmöinen etsiä. Mä en ole löytänyt totuutta, mä etsin sitä yhä ja hautansa. Voisitko opettaa vähän vähemmän sellaista ihmistä, joilla on jo niitä kilometrejä? Olisi kivempi olla tekemisissä, jos tulisi sitä läksytystä näistä asemasta ja sitä tästä ja tosta. Ja sitten niitä yleistyksiä, joihin en osallistu. Niin ja tää, että kuka pääsee taivaaseen. No entäs kukaan ei pääse. Tai kaikki. yksi opettaja tuolta pohjoisesta lähestyä, että miten, siis hän muistutti minua, että sinun asema, siis minun asemasta ja vastuusta. mä oon niin vastuussa siitä, että mä kerron myös niin negatiivisia asioita. Olen kuulle kertonut. olen julkisesti ja kovalla kerellä kurmoittanut. Tällä kertaa en. Tein vaan semmoisen päätöksen, että jos nyt vaikka jos nyt vaikka keskittyy siihen, mitä sydämestäni niin osaan arvostaa ja kunnioittaa ihailla. Eiköhän tämä toinen puoli, se varjoisa puoli, on jo tullut käsiteltyä. Ja sitten on julkaistu ihan kirjoja ja tämmöistä. Miksi mä tämän sanon? Ehkä meidän kaikkien pitäisi päästä eteenpäin. Siis kysymys ei ole niinkään siitä, mistä me tulemme, vaan mitä kohti me sinnikkäästi etenemme. Ray Dalio sanoi, että menestyselämässä. Sä tarvitset tietenkin unelmia, eli näkyjä paremmasta, mutta sitten sun pitää samaan aikaan tunnustaa todellisuus. Esimerkiksi todellisuus voi olla se, että voi olla mainevelkaa. Tai voi olla vajeita taidoissa ja tiedoissa. Unelmat plus todellisuus plus päättäväisyys, semmoinen sinnikkyys, semmoinen tietty lujuus, niin sit voi vaikka pikkasen menestyä elämässä. Ja se mitä kutsutaan niin kuin hyväksi elämäksi ja monelle ihmiselle parhaaksi mahdolliseksi elämäksi, kaikista vaihtoehdoista mitkä on niin kuin järkevästi ajatellen ulottuvilla, niin paras mahdollinen elämä. Yksi, aika helvetisti pitää tehdä työtä, että kirkastaisi ihmiselle itselleen parhaat päätökset omien arvojen ja omien kykyjen ja mahdollisuuksien mukaisesti kirkasta itsellesi parhaat päätökset. Ja kaksi, kasvata rohkeuttasi. Voidaanko se toteuttaa nämä päätökset? Se vaatii nimittäin rohkeutta. Se vaatii siis toivo on elämisen rohkeutta. Ylipäänsä se, että sä teet vaikeita asioita ja törmäät vastoinkäymisiin se vaatii rohkeutta jatkaa. Eikö niin? Jos ajattelet avoimesti ja kriittisesti päättääksesi yksi, mitä todella, todella tahdot. Tämä vaatii työtä, ei ihminen niin kuin noin äkkiseltä keksi, mitä hän todella todella tahtoo. Hänen kannattaa hyväksyä se, että sä voit haluta monia asioita ennen kuin sä saat selville, mitä sä todella tahdot. Kun se, mitä sä tahdot, se on poissulkevaa useimpien halujen kanssa. Kaksi. Okei, mä tahdon tämän, mutta kaksi. Mikä on totta? Mikä on tämä tilanne, missä me ollaan? Et mikä tässä nyt on relevanttia? Mikä on niin kuin tähdellistä? Ja sitten kolme. Mitä tulee tehdä toteuttaakseen ykkösen sen valossa, mikä on kakkonen? <tosikin> Ymmärrän. Mä sanon tämän uudestaan. Ajattele avoimesti ja kriittisesti. Voidaanko siis päättää yksi, mitä todella tahdot, kaksi, mikä on tässä tilanteessa totta, ja sitten kolmas, tämä on vaikea osa. Mitä tulee tehdä, jotta voisi toteuttaa sen, mitä todella tahtoo sen valossa, mikä on totta? Näin se meni. Tämä vaatii sitä, että kohtaa tietyn määrän tuskaa ja epämukavuutta ja sitten reflektoi, eli ajattelee sitä omaa kokemusta ja saamansa palautetta ja se johtaa edistykseen. Eli edistys on kuormittavien asioiden kohtaamista ja tekemistä ja sen jälkeistä ajattelua. Loppuun. Julistan kohta kesän alkaneeksi. Ei lauleta suvivirttä, koska se aiheuttaa jossakin ihmisissä niin vakavia traumoja, että he vaativat valtiolta nyt oli kuulemma joku, joka siis vaati valtiolta korvausta, kun joku oli altistunut suvivirrelle. Koska siellä viimeisessä laulutussa säkeistössä, niin siellä on se jonkun ihmisen niin kuin fiiliksen tappava sana Jumala. Juu. Korot voi vielä muuten noustakin. Ja talvi on tulossa. Ja osalla ihmisistä tarvitaan se ilmeisesti aika raju tämmöinen kriisi, ennen kuin huomio keskittyy siihen, mikä parantaa sun asemaa. Ei se valtio mitään maksa siitä. Se, sitähän testattiin hiljattain. No niin, hei! Gretchen Rubin. Jos ihmisen nimi on Gretchen Rubin, se on siis melkein yhtä hyvä nimi kuin Brené Brown, mutta Gretchen Rubin. Eikö mahtava nimi, Gretchen. Ah, tulee mieleen, että on ihan alppinainen. Alppinainen Gretchen. Gretchen Rubin. Kirjan nimi on Better Than Before. Seitsemän tapaa. Seitsemän ilon tapaa. Ja se on ideana siis rituaalit. Mä oon jo mistä Mä en mistään muista syksyllä kuin Michael Nortonista ja Durkheimista ja Max Weberistä ja siitä, miten tämä synkkä jäinen yö saadaan päättymään sillä. Nyt ei ole siis semmoinen vuoden aika, että olisi kauhean pimeätä, mutta kyllä se sieltä tulee, niin kuin Starkit sanoi, että winter is coming. Tarvitaan iloa. Sitten mä puhuin viimeksi. Seitsemän ilon tapaa, jolla muutetaan, siis seitsemän ilon tapaa ja sitten ne ilon tavat pitää muuttaa syvää tyydytystä tuottaviksi rituaaleiksi tapa ja rituaali ei sama asia. Tapa on automaattirituaali, rituaali on hyvinkin tietoinen ihmistä elävöittävä juttu. No niin, ykkönen. Syö ja juo viisaammin. Tässä on siis seitsemän. Jos nämä pystyt ritualisoimaan. Käy hyvin. Eikä enää huvita jättää antamatta anteeksi ja ei huvita enää hautoa kostofantasioita ja murehtia sitä, että joskus se olisi sittenkin Syö ykkönen, syö ja juo viisaammin. Eli syö mitä haluat, syö kohtuudella. Juo mitä haluat, jos se sulla sopii, mutta kohtuudella. Jos et pysy kohtuudessa, on ehkä hyvä pidättäytyä. Sellainen tiedekirjaali kuin Michael Fokin sanoi, siis kolme ohjetta. Eat food, syö oikeita ruokaa. Mostly plants, kasvispainotus. Not too much. Se on siinä. Kakkonen, Liiku enemmän ja rasitu useammin. Eilen kerrasin rakkaa vaimoni pyynnöstä multaa. Mulla oli saaressa kolme tytärtä ja vaimo. Ja sitten minä ja mun tehtävä oli kerätä kottikärryllä multa. Jumaku tuli hyvä olo. Kerta kaikki. Koko päivä puhattiin ja sitten rapsutettiin. Jäkälää pois puutarhakalusteista. No niin, liiku enemmän rasitu useammin. Kolmonen, säästä, kuluta ja ansaitse viisaasti. Tosi hyvä neuvo, tässä puhutaan liian vähän. Kirkossa ei ties vaikka missä pitäisi puhua säästämisestä ja viisaasta kuluttamisesta ja viisaasta ansaitsemisesta. Kuluta vähemmän kuin tienaat ja investoi erotus hajauttaen. Sitten jos et pysty tienaamaan enempää, niin kuluta paljon vähemmän. Joku sanoo, että en pysty. Kyllä pystyt. Näin. Tästä saa niin raivon aikaiseksi. Niin joskus kun katsoo ihmisiä, jotka elävät ahtaasti ja katsoo heidän roskistaan, niin huomaa, että kyllä olisi vielä, vielä voinut kuluttaa viisaammin. Säästä kuluttajaa, ansaitse viisaasti. Kolme ensimmäistä on ihan mahtavaa. Nämä pitää ritualisoida. Nämä no, on eräänlaista, kyllä, Jumalan palvelusta. Vaikka et usko minkään Jumalaa. No, niin se, se pyhittää elämän, no uhrauksia. Neljä. Lepää, rentoudu ja nauti elämästä. Älä sen puuduttavista korvikkeista. Gretchen Rubin. Ihan mahtavaa. Pyhitäs lepopäivää, opi rentoutumaan, nautit ihan oikeasti elämästä. Siis leiki, sitten jos sä pakenet semmoisiin helppoihin tota, dopamiinilähteitä ehdyttäviin, halpoihin, puuduttaviin korvikkeisiin, niin hassusti käy. Vitoinen. Aloite käsiin. Aikaan saa enemmän. Vitkastele vähemmän. Vitkastelu on muuten pelkuruuden yksi muoto. Kun ihminen vitkastelee, niin hän ruokkii pelkojaan. Se on oikosulkutila. Ahkera on onnekas ja Onnekas on iloinen. Semmoisen ihmisen, joka kädet etsii aina työtä ja silmät on valppaana ja jalat tykkää kantaa kohti kiinnostavia juttuja. Muista, että se missä sulla ei ole aloitetta, sitä sä et pysty draivata. Niin sä et pysty ajaa juttuja, että sä ota aloitetta. No niin, meillä on vitonen. Sitten enää kuutone ja seiska. Kuutone. Yksinkertaista, selkeytä. puhdista ja järjestä. Siivoa enemmän. Vähennä materian määrää. Ihminen siis, se ei se henkisesti tukehtuu, se tulee hypoksia, happiva ja ihminen tuko, tukehtuu siihen häröön, siihen sotkuun. Materia on liiallisena, niin se on karsinogeeni sielulle. Aiheuttaa sielun syöpää. Tämmöisiä sielullisia autoimmuunisairauksia, koskaan mikään ei ole tarpeeksi aina ahista. Mä oon kirjoittanut vaatekaappi, kampaamo ja kaunis koti tukee mielenterveyttä. Kyllä. Eikö niin? Yksinkertaista selkeyttä, Puhdistaa ja järjestä. Sielu tarvitsee kauneutta, että se kestää tätä elämää tässä maailmassa. Ja lopulta seiska. Syvintä iloa antavat syvimmät suhteet. Suhde läheisiin, ystäviin, lähimmäisiin, työkavereihin, ja niihin asioihin, joiden edestä saat oot valmis tekemään uhrauksia. Siis sun elämässä on semmoisia salaisuuksia, jotka ovat syviä ilonlähteitä, kun sä uhraat niille. Hmm. Kaikki ihmiset haluaa muuten tuntea itsensä turvallisesti pieneksi jonkun edessä. Sitten jos ei ole mitään, minkä edessä sä tuntisit itsesi turvallisesti pieneksi, sun elämässä ei ole mitään pyhää. Sä et kestä semmoista elämää. Jokainen etsii jotain, joka on hänelle numeenista, eli pyhää, jotain, jota palvoa. Ei tarvi uskoa Jumalaan, mutta tämä on silti totta. Lähin omasta alamittaisuudestani, en tiedä mihin päädyin. <laughs> en tiedä, mutta tuossa pakko sanoa, että löysin vielä yhden. Tämä on osittain vitsi, mutta sitten kun tätä alkaa miettiä tosissaan, niin huomaa, että tämä liittyy kaikkeen, mitä äsken sanoin. Tämä on Benjamin Franklinilta, missä on avioliitto ilman rakkautta? Sinne tulee rakkaus ilman avioliittoa. Vaikka et koskaan pettäisi puolisoasi, niin tämä on totta. Se rakkauden kohde on jotain muuta kuin se itse avioliitto. Missä on avioliitto ilman rakkautta? Sinne tulee rakkaus ilman avioliittoa. Mutta kyse yleensä myös tarkoittaa sivusuhteita. Jos ei siihen, että on toinen ihminen, niin se voi joku muu epäjumala sivusuuden. 33 minuuttia. Meni vähän yli. Nyt on kesäloma. On tärkeää saada levätä. Ja sitten on tärkeää uusiutua. Ystävä, rakas, tätä mä toivon sulle ja kiitän tästä kaudesta. Taas tuli kaikenlaisia asioita ajateltua ääneen ja toivon mukaan se aiheuttaa jonkun katalyyttisen kimmokkien siellä sun päässä, joka johtaa siihen, että uusia ovia avautuu ja rohkenet kulkea niistä. Hyvää kesää. Hei, mitäs itse ajattelit tehdä, että olisit iskussa syksyllä? Mulla on ehdotus. Ota nyt kaiken pyhän nimen, niin ota avuksesi Fight Club. Kyllä olet kuullut. Fight Club. E Ei se elokuva. Siis meillä on tämmönen, no, ensimmäinen versio oli jo vuonna 2009. Ihan mahtavia tuloksia. Mutta tämä nykyinen on siis verkkovalmennus. Siinä on vaimoni Virpin vetämä 23 minuutin virtaa koneeseen treeni. Sen voi tehdä niin, että se on ihan oikea treeni, ainakin mulla tulee hikiä, mä hengästyn, mutta ennen kaikkea siinä liikkuvuus paranee ja siis kertakaikkisesti niinku, keho kihisee sähköstä. Ja sitten siinä on toinen osa, ja ne on näitä mun viisausvalmennuksia, niin kutsuttuja viisausvalmennuksia, mutta kyllä moni on sanonut, että ne on hyviä. Ja sillä taas saa virtaa konehuoneeseen. Eli Virpi antaa virtaa itse koneeseen ja sitten mä yritän lisätä käyttöenergiaa sinne ohjaamaan. Me ollaan Jaakon kanssa päädytty. Siis Jaakko yritti saada sulta 200 euroa. Jaakolla on perhe elätettävänä. Ja meinasin mennä tähän retkuun. Mutta sitten mä tajusin, että No, kyllä ne tulee salmiset toimeen toimii pienemmälläkin. Mä, mä vähän leikkaisin sitä Jaakon suunnitelmaa. Eli idis on se, että kun se normaali hinta on 49 euroa kuukaudessa, niin painetaan se hinta karvanvella verran alle 30 kuukaudessa. Eli se olisi kolme kuukautta 89 euroa. Ja sitten tuleekin tämä, että no mitä se sisältää. Eli... eli Mulla on siis syyni siihen, kun ajatus on se, että se olisi puoli vuotta, nyt se onkin kolme kuukautta, ja tehän on juoni, paljastuu kohta. Mutta 89, aivan irvokas hinta, ottaa huomioon, mitä siinä on. No mitä siinä on? Niin, ja nyt kuuluu vielä sanoa, ennen kuin mä kerron, mitä siinä on, niin sit ne, jotka nyt lähtee mukaan, ne saa syksyllä vielä törkemmän edun. Kato, kun me lanseeraamme syksyllä tämmöisen, kun se oli alunperin nimeltään Fight Club The Momentum Game se vaan unohtuu sen Momentum Game siitä. Mutta nyt tulee Fight Club Momentum Game 2.0. Ja sen nimi on Vapautusliike. Siihen liittyy se ihmeellinen sauva, jolla voi kutsua jumalten voimia omaan kehoonsa. Otko nähnyt Jukka Rajalan liikekeppi? Sellainen sauva, molemmissa päässä sellainen pahanäköinen metikki. Kiertyy. Sillä voi ottaa yhteyttä siis aliseen ja yliseen. Jos menee vuoren laelle, niin sekä kääpiöt että enkelit saa orkun. Ei varmaan leikkaa pois. No niin, tota. Piti kertoa, että mitä se Jaakko vettää tästä sisällöstä. Hän on nyt nähnyt vaivaa. Virpi on tehnyt siis 140 tai no, se yli 140 eri harjoitetta, niiden vetäminen, siis sä teet sen virpin tahdissa, se on ihanaa. Sulla on läppäri tai kännykkä ja sä laitat sen päälle ja useimmiten ihmiset tekee sen aamulla. Ja 23 minuuttia. Sen pitää olla 23 sen takia, että se on alkuluku. Mä en tiedä, ootko huomannut, alkuluku. Joo, Niinku 89 on alkuluku. Ja sitten sen Virpin treenin jälkeen, jotkut muuten pitää, pitää siinä pidemmän tauon, moni tekee niin, että ensin ne aloittaa päivänsä sillä Virpin 23 minuutin koko kehon herättävällä treenillä. Sanonko jo, että se on ihan helvetin hyvä? No totta kai se on hyvä, koska ne treenit on suunnitellut, jarmoriski. Riski. Silloin se on hyvä, jos sinun tarvii muuta tietää. Ja ne vetää Virpi. No on Virpikin niitä suunnittelut. ne suunnitteli yhdessä ne. Mutta tiedätkö, kun ne 14 vuotta siis oli maailman huipulla tämmöinen työpari, niin kai ne jotain oppi toisistaan. No sitten sen jälkeen tulee tilaisuus kuluttaa se mun toinen 20 minuuttia, eli tämä niin sanottu viisastusvalmi viisastumisvalmennus. Se on vähän pöyhkeästi sanottu, että ihminen viisastuu, kun kuuntelee mua, mutta kun ei semmoista ole mitään takia. Mutta se on mahdollista. Niitä kuvattiin yli 150 erilaista. Jaakon kanssa. Hmm. Siellä on kommunikaatiota ja siis viestintää, häpeää ja markkinointia ja aikuisten ADHD ja, ja, surutyötä, vihaa, hallintaa ja addiktiota ja neuvottelutaitoa, pitkastelua, vihaa. Siis teemoja on niin hemmetisti. Vanhemman, vanheneva ihmisen mieli. Joo, tosi tärkeä. Rekrytointi, myyminen, etc. johtaminen. Mitä nyt? Mikä nyt elämässä voi olla siis olennaista jos vielä osallistuu työelämään ja sitten haluaa, että kun kerran ei osallistu, niin sitten saisi vetäytyä sivistyneen. Jos olet jostain syystä pitänyt mun podcasteista, niin tykkäät kyllä sata varmasti myös näistä viisastumisvalmennuksista. Hmm. No tiiviimpiä kuin mun podcastit. Ja on niissä myös enemmän ihan tämmöistä niin väline, no miten sen sanotaan, että siis niillä on välinearvo, siis niitä, niitä, niillä tähdätään myös siihen, että ihmiset saisi siitä ihan muutosta aikaiseksi. Hm. 1936 ihmistä on tämän ostanut ja päätellen siitä, että moni ostaa tämän monen kertaan, eli kuulee niitä juttuja monen kertaan, tekee samoja treenejä monen kertaan, niin hyvänä pitävät. Hmm. 89 kolme kuukautta. Ostoskanava lause, eikä tässä vielä kaikki. Tämä Fight Club-tilaus sisältää myös koko Mojo Mornings kirjaston, eli 102 jaksoa. Kesto kokonaisuudessaan 4293 minuuttia. Siinä on sulle viisastelua kerrakseen. Ne on siis bonusta näihin 150 jaksoon. Sehän on siis melkein kolme vuorokautta. 4239 minuuttia. Ja se on ihan karmeen määrä kuunneltavaa. Sitten kun se on kirjastossa, sitä sä voit kuluttaa koska tahansa ja miten tahansa. Ja monet on tykännyt. Nyt kun lasketaan yhteen ne Mojo Morningsin podcastit ja sitten nämä Fight Clubin viisastumisvideot, niin kolmes kuukaudessa niin tehtiin kertyä yli 90 tuntia. Se on aika paljon. Se tarpeeksi. Tietenkin Fight Clubin voi halutessaan maksaa myös virikeeduilla. Monia tekee niin. Hei tota, sä oot tietenkin varmaankin ehkä kenties toivottavasti lukenut mun kirjeitä ja saattanut nähdä YouTubessa videoita, että mä teen semmoisen liikuntaneron kuin Jukka Rajala kanssa. Vapautusliikettä Jukka Rajalalla on siis tämä Movement Stick, Eli siis on se musta keppi, jonka päässä on ne pelottavat pallot ja jos sen kanssa kiipee vuorelle ja tekee pari liikettä, niin sekä käkää että enkelit saa orkun ja sä saat niiden voimat. Tuota, putosko sieltä muutama nyt? Joskus pitää tehdä tämmöistä siis lauman laatua parantavaa harvennusteurastusta puhumalla asiattomuuksia. saata ihan asiallisesti miettiä, että kun olemme jo alkaneet puhua vapautusliikkeestä, niin mitä ihmettä tämä äh, Fight Club-kesäkampanja nyt tähän liittyy. No nämähän liittyy toisiinsa, olennaisella tavalla. Katos, ensi syksynä se Fight Club evolvoituu. Siis kehittyy, mutatoituu. Transendoituu ja siinä olikin kaikki sivistyssanat, mitä tästä osasin sanoa. Siitä tulee siis parempi versio, siitä tulee se Momentum Game 2.0, eli siihen tulee mukaan se vapautusliike. Ja se keppi. Ja nyt on siis tämmöinen tilanne, että jos sä nyt lähdet mukaan sillä 89 tarjouksella, niin sä saat sen 200 euron hintaisen kepin aivan törkeällä alennuksella sitten syksyllä. Sä pääset niinku, pääset siis eh, paljon helpommin ja halvemmalla sisään. Kato, kun minä tahdon, että sinä teet tuloksia. Mutta tahdotko sinä? Ja sitten tosiasiassa moni haluaa, vaan ei ihan tahdo. Tahtominen on sitä, että sä uhraat haluja. Halu on sitä, että sun tekee mieli kaikenlaista, eikö niin? Ja monet halut poissulkee toisensa. Niin Meillä on siis tulossa aika kova juttu syksyllä. Ja nämä, jotka nyt virittävät itseään alle 30 euroa kuukaudessa, eli alle euro päivässä karkeasti, niin pääsevät matalammalla, matalammalla kynnyksellä siihen vapautusliikkeeseen. Ja siihen Fight Club The Momentum Game 2.0 Mun tulee ihan uutta sisältöä. Ja sanoisin, että tämä on hyvä portti. On huonoja portteja ja on hyviä portteja. Ja tietenkin toivon, että kuulijat Hei, tämä tarjous, niin tämä ei tietenkään jatku jäisyyksiä. Tämä loppuu 36. tätä kuluvaa vuotta 24. Dramaattisesti kello 23.59 ja sen jälkeen portit on kiinni. Eikä oteta. Se tulee muuten aina näitä, että no voitko ottaa mut vielä mukaan. No, en voi, koska tää on niin halpa, että sun mukaan ottaminen maksaa ainakin henkisesti enemmän kuin mitä sit saa korvausta. Nyt kesällä kannattaa virittää keho ja mieli siihen iskuun, että kun jälleenrakennus alkaa, niin saat jonon kärjessä.